Kysymys on, the question is, monelta. German, monelta tämä. Mm. At what time? Monelta. Kuusi. At what time? Kuusi kello. Kello kuusi. Kello kuusi. Ei, ei. I don't ask you what is the time now. Two different questions. Kaksi eri kysymystä. Mitä kello on? What is the time? Ja monelta. At what time? Two different questions. Yes. Okei. Okay. Ei kello kuusi. Ei kello kuusi. Monelta. At what time? Monelta. Esimerkiksi tämä. Työ. Työ. Monelta sulla työ alkaa. Monelta. Mikä numero? What is this number, German? Yksi. Yksi. Hyvä. The question is monelta. Kysymys on monelta. Lta. Yksi. Lta. Yksi on. Joo, kyllä. Mkan? Joo. Yksi? Yhdeltä. Yhdeltä, joo. German, yhdeltä. Yhdeltä, okei. Okay. Yhdeltä, joo. Mulla työ alkaa yhdeltä. Yhdeltä. Joo, yksi yhdeltä. Kyllä. Hyvä. German, mikä numero tämä? What is this number? Kaksi. Kaksi. Kahdelta. Hyvä. Kyllä. Kahdelta. Kaksi kahdelta. Kahdelta. Monelta. Hyvä. German, mikä numero? What is this number? I can't see. Aha. Pieni hetki. Nyt tämä? En. Ei. Ei. Joo. Now. Tämä. Yeah. Kolme. Kolme. Joo, monelta. Kolmelta. Kolmelta. Joo. Kolmelta. Kolmelta. Kolme kolmelta. Kyllä. Kolme kolmelta. Monelta. Joo. Esimerkiksi sinun työ. Työ. Work. Työ. Joo. Työ alkaa kolmelta. Kolmelta. Kyllä. Tai kahdelta. Yhdeltä. Joo. Nyt. Sulla. What does it mean? Sulla. Sinulla. You. When, no, it is in English now, it's like, at what time your work begins or starts, or what is it? Yeah. Tämä numero. Mikä? Neljä. Neljältä. Hyvä. Neljältä. Joo. Neljä. Neljältä. Monelta. Hyvä. Tämä. Viisilta. Joo. Kato. Yksi yhdeltä. Viisi. Viideltä. Hyvä. Viideltä. Viideltä. Kuusi. Kuudelta. Hyvä. Kuudelta. Kyllä. Seitsemän. Seitsemältä. Seitsemältä. Joo. Linda, kiitos. Seitsemältä. Monelta. Joo, kahdeksan. Kahdelta. Kahdelta. Kahdeksan. Kahdelta. Ei. Kahdelta kaksi. Kaksi kahdelta. Okei. Okay. Kahdeksan. Kahdeksan. Apua. Kahdeksalta.
Kahdeksalta, kyllä. Kahdeksan, kahdeksalta. Joo. Yhdeksän. Udelta. Ei. Udeltalta. Ei. Joo. Udeltalta. Hyvä. Udelta. Kerman? Yhdeltä. Yksi yhdeltä, joo, mutta yhdeksän. Yhdeksalta. Yhdeksalta, joo. Esimerkiksi minä menen nukkumaan. I go to sleep. Yhdeksalta, joo, monelta yhdeksalta. Kymmenen. Kymmeneltä. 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 Hyvä. Kymmeneltä. Linda. Kymmeneltä. Kymmeneltä. Joo. Ja vielä kaksi. 11. Tämä. 1. 1. 11. 11. Joo. You know how to change one, German, yksitoista. I don't know. And yes, yksi, yhdeltä. Yhdeltä. Toista. Hyvä, kyllä. Yhdeltä, toista. Toista, joo. We change only this one. Yksi yhdeltä. Yhdeltä toista. Okei. Okay. Ja vielä tämä. And this one. Kahdelta toista. Hyvä. Kahdelta toista. Joo. Kahdelta toista. Kyllä. Eli vain tämä, esimerkiksi jos, what it's like in English language, tasan yksi, tasan kaksi. Just, Selin, do you know, German? Just a second, you mean? No, I mean like if tasan, like this, tasan, what does it mean in English? It's important now. Tasan englanniksi pieni hetki. Exactly. Exactly. Okay. So. Yes, 1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock. Kyllä. Exactly. Is it? I don't know. Or. Yes. Okay. Or half. Puoli. Only in this case we change like this way. Olta. If like 1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock, 4 o'clock. Tai or puoli, half. Only this in this case we change monelta. We can say viidelta, kolmelta. Tai puoli kolmelta. Okay? Not 20 minutes after or 20 minutes before. No, ei. Ei tämä, ei monelta. Ei tämä olta. No, this one. No, this ending. So only, do you understand me, German? Ymmärrätkö sä? Like only if there is the half of the hour we can use the ulta. If there is this exact time, 1 o'clock, 2 o'clock, yes. And if half, puoli, yes. Puoli yhdeltä. Kyllä. Only two. This one, yksi, eli yhdeltä. 1 o'clock, at 1 o'clock, and half. Half one. Only these two, yes. Nothing else. No, after 5 minutes after or 5 minutes before. No. Okay? Okay. Okay. Hyvä. Hetkinen. Joo.
Sitten tämä. Linda. Joo. Joo. Kato, monelta työ alkaa. Monelta sulle työ alkaa. Mikä sana? Joo. Idolta. Joo, half. How to say half? Puoli. Väli. Puoli, kyllä. Puoli. Yhdeltä. Yes. Puoli yhdeltä. Puoli yhdeltä. Joo, monelta. At what time? Puoli yhdeltä. Puoli joo. Yhdeltä, joo. Hyvä. Okei, puoli. Joo, puoli. Englanniksi half. Half, kyllä. Puoli yhdeltä. Puoli yhdeltä. So you can say at 1 o'clock yhdeltä and 1:30 puoli yhdeltä. Puoli yes. Yhdeltä. Only these two. No other. Okay. They don't work. Puoli yhdeltä. Joo. So, German? Selvä. Puoli kahdelta. Kyllä. Joo, puoli kahdelta. Puoli kahdelta. Mutta German, if somebody asks you what time is it now? No, this puoli kahdelta. It is at what time? Joo, at what time? Okei, puoli kahdelta. Joo. Joo. Mitä kello on? What time? What time is it? Kello on 1:30. 1:30. Okei, kello on 1:30. Joo. Monelta. At what time? 1:30. German, do you see the difference? Yes. Yes, kyllä, joo. Mitä kello on ja monelta? 2 eri kysymystä. 2 different questions. Okei, okay. Hyvä. No niin, sitten seuraava. Katsotaan. Joo, a quarter. Miten suomeksi? Linda, German. A quarter. Mkan. Kello on 5. Ei kello on. Monelta. Kato tämä. Kysymys on, at what time? Jo monelta. Okay. 15 vaille yhdeltä. Joo. Okei. Monelta sulla työ alkaa. Joo. 15 minuuttia. Better to say quarter, varttia. Varttia, kyllä. Very much, in my opinion, it's very much better, like usually everybody says, kaikki sano varttia. Joo, varttia, quarter. Varttia. Monelta sulla työ alkaa, Nkan? Monelta? Varttia vaille yhdeltä. Hyvä. Ei yhdeltä. Yksi. Varttia. Vaille yksi. Joo, ei yhdeltä. Varttia vaille yksi. Nkan, do you speak English? No. Joo, no, ei. Okei, okay. Nkan, suomeksi. Kato, jos tasan, exact time, tasan yksi. Joo. Joo, tasan tai puoli. Half, okei. Okay. Tasan puoli.
sitten ilta. Yhdeltä, kahdelta, kolmelta, okei? Okay? Niin, joo. Joo, varttia ei. Aa. Okei. Okay. Joo, ymmärrän, kiitos. Okei, okay, joo, joo. Tasan puoli, hyvä, yes, monelta, ilta. Okei, okay. Varttia ei. Varttia ei. Joo. Nkan, monelta sulle työ alkaa, katso. Joo. Varttia vaille yksi. Hyvä. Joo, mulla työ alkaa varttia vaille yksi. Kyllä. Hyvä. Varttia vaille yksi. Joo, Herman. Varttia vaille kaksi. Joo, look, kato. If this one, I don't know what is this in English. Tämä. Quattro. Yes. No, this black thing, this black thing, if it is here, left side, here, from 6 to 12, you see, left, mm-hmm. left side, okay, vaille, vaille, you speak, vaille, but, yes, but in, if this side, from 12 to 6, if it is here, then yli, yli. Other word, yli, joo. Yli. Joo, vaille, yli. Vailla. Kyllä. Vaille, yli. Vailla. Vaille, yli. Joo. Yli. Yli, okei. Okay. Kerman, tämä, monelta sulle työ alkaa? Vartija vaille kaksi. Hyvä, vartija vaille kaksi, ei kahdelta, ei. Hyvä. Vartija. Vaille kaksi. Hyvä. Kyllä. No niin. Seuraava sitten. Hetkinen. Tämä. Joo. Linda. Yeah. Monelta sulla työ alkaa. Tämä kuva. This picture. Vaitia yli. Yhdeltä. Ei yhdeltä. Ei. Yksi. Vaitia yli yksi. Joo. Vartia. Ei yhdeltä, kahdelta, kolmelta, okei? Okay? Okei. Okay. If quarter, then no. No, yhdeltä, kahdelta. Joo. Okei. Okay. Varttia yli yksi. Joo. Varttia yli yksi. Linda, monelta sulle työ alkaa? Tämä. Tämä kuva, this picture. Linda. Yes. Linda. Joo. Kella, kato. Monelta. Vartija yli kaksi. Hyvä. Vartija yli kaksi, kyllä. Hyvä. Vartija yli kaksi. Linda, oletko töissä? Do you work? Ei. Joo, en ole. Sorry. Nyt mä en kuule. I don't hear you. Okei. Okay. Sitten olisi tämä. Mm-hmm. Monelta sulle työ alkaa. Kato. Kerman. Linda. Joo. Valinta. Kato. Kymmeneltä. Joo. Kymmenen. Kymmenen yli kaksi. Yli. Yksi. Ja. Joo. Kymmenen yli yksi. Kyllä. Ja. Joo. Joo. Mulla työ alkaa.
alkaa 10. Then it's like 10 after 1. Yes, I think. 10. Yes. 10 yli 1. Joo. 10 yli 1. Ei 1:ltä. Joo. Ei 1:ltä. Tämä. 10 yli 1. Kyllä. Kerman. Tämä. Monelta sulla. Joo. 21 työ 6. Joo. Mulla 25. Aha, okei. Okay. Työ alkaa 25 yli 6. Yes, hyvä. 25 yli 6. Yes, hyvä. That's straight, aivan oikein. 25 yli 6, ei 6:lta, ei. Hyvä. Joo. Joo, okei. 10, joo. 10 vaille 7. Joo. So if you hear, että suomalainen Finnish, he says like that, yes, he says also like that. Both ok. Molemmat ok. 10 vaille 10 vaille. Maybe it is more like käytetään enemmän. Is used more this way. 10 vaille. Joo. Mutta German, nyt on hyvä. Now it's good to know this one. It's also right. 10 vaille and very much easy. Joo, 10 vaille, kyllä, 5 vaille, 20 vaille. That is more difficult way. That is for other students who level is hae. Yeah. Mutta kyllä, 10 vaille 7 voi olla. Can be also this way, you can hear. But you can understand, sä voit ymmärtää silti, että aha. 10 minutes, 10, okei. Okay. Aha, 10 minutes again. So, joo. Hyvä. Hyvä. Linda. Oletko täällä? Joo. Hetkinen. Okei. Okay. Linda, eli jos tämä yli 10 yli 10 yli 1. Joo, joo, ei 1:ltä. Joo. Joo, ei 1:ltä. Tai tämä. Varttia. Yli 1. Varttia yli 1. Joo, ei 1:ltä. Hyvä. Joo. Tämä. Varttia. Varttia. Vaille. Vaille 1. 1, joo, ei 1:ltä. Tosi hyvä, kyllä. Okei, 1:ltä, 2:ltä, jos tämä, if this, puoli, no. Half, joo. Puoli. 1:ltä. Joo, monelta, at what time, monelta, puoli 1:ltä, joo. Puoli 1:ltä. Joo. Remember it, half, okei, okay. Puoli, joo, puoli 1:ltä, puoli 2:ltä, puoli 3:ltä, joo. Ja sitten tämä, tasan, joo, jos, is it exact? Yeah. I'm not sure, exact one, exact two, I don't know. Exactly one. Exactly, okei, okay. Joo, sitten. Sitten myös 1:ltä, you can say 1:ltä, 2:ltä, joo, 3:ltä. But if 5 minutes before or 5 minutes after, then no, ei 1:ltä, 2:ltä, okei? Okei. Okei, no niin, hyvä. Joo, kiitos. Siinä kaikkea, joo. Tämmöinen lyhyt. Short, but I hope you
kerman esimerkiksi tai lintä. Toivottavasti. I hope you learned. You have learned something. Wow. Joo. Kyllä. Kiitos. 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 Nähdään ensi sunnuntaina. See you next Sunday. Okay. Joo. Nähdään. Nähdään. Moikka, kiitos. Hei hei. Hei hei. No moi! Tervetuloa!